Haluatko vain yhden järjestelmän kaikkien keikkavuorojen hallintaan? Me olemme Temployer. Järjestelmämme on rakennettu etenkin sosiaali- ja terveydenhuoltoalan organisaatioiden käyttöön. Tiedämme, kuinka vaikeaa keikkavuorojen täyttäminen voi olla. Ongelmat vain kertaantuvat ajan myötä. Hyvä uutinen on, että me pystymme auttamaan. Temployerin avulla voit helposti hallita kaikkia keikkavuorojen täyttämiseen liittyviä resursseja yhdestä järjestelmästä sekä tietokoneella että mobiiliaplikaatiolla. Se on niin helppokäyttöinen, että vuoroja voi avata ajasta tai paikasta riippumatta. Voit hallinnoida varattuja vuoroja aamiaispöydässä ja hyväksyä tuntiraportteja juoksumatolla. Vuokratyöntekijöiden hyväksyntäprosessi antaa sinulle mielenrauhan, että kaikki ovat vaatimusten mukaisia, ja automaattiraportointi varmistaa aina oikein menevän laskutuksen. Järjestelmämme varmistaa aina, että sinun varahenkilöstösi ja keikkatyöntekijät ovat saaneet mahdollisuuden varata vuoron ennen kuin se siirretään automaatiolla vuokratyöntekijöiden varattavaksi. Tämä on vain yksi syistä, miksi olemme säästäneet asiakkaillemme merkittäviä summia henkilöstökuluissa. Ei siis ole ihme, että meihin luottavat useat suuret hoitoalan yritykset sekä Isossa Britanniassa että Suomessa. Kokenut ja mukava tiimimme tukee sinua jokaisessa vaiheessa, milloin sinä voit järjestelmämme avulla tehostaa henkilöstön käyttöä. Ota yhteyttä nettisivujemme kautta. Temployer, järjestelmä, jolla hallitset kaikkia keikkavuorojasi tehokkaasti.